Taikan kanssa. Ajomatkalla pohjoiseen. Taukopolkuja kulkemaan. Hienon näköistä. Upea vihreä virta. Niin kirkasta vettä. Kato Taika. Onkin puukko tippunut. On muuten komea puukko. Poroluu etuosa ja hieno kuvioitu nahkakahva. On kyllä hieno. Tehdään hyvää tekoja. Hyvää tekoa ja laitetaan se, joku tätä varmasti kaipailee, niin laitetaan se johonkin näkyvälle kohti ylös. Niin seidän henki meidät varmaan palkitsee sitä, vai mitä? Kyllä varovasti, minä yritän olla tiputtamatta. Hyvin mennä. Tien vaan lankulla töppöset joko. Hienosti mennä. Hyvä. Hyvin mennä. Isi tulloo perässä. Hyvä. Hienosti mennä tytöillä. Hyvä. Hirvetä kyytiä. On se kyllä eteen. Ota hetki. Aika väsynyt. Joo, alkaa olla kuumi hetki päivästä. Mennään nyt kompassisuunnalla. Tai no ei nyt edes kompassisuunnalla, vaan teen vaan niin, että kun toi tunturi on etelässä ja sinne ollaan menossa tuo tunturijono, niin laitan kompassin osoittamaan sinne. Ja aina kun toi harjanne katoaa näiden pikkunyppylöiden taakse, niin mahdollisimman vähän kävelis hukkaa väärään suuntaan. Ettei semmoista mahdollisuutta tule. Siinäpä on kauniisti virtaava kirkas puro. Ei ole kummonen, mutta se oli nyt meidän pelastus. Paarmoja, sääskiä ja mäkäreitä parven ympärille ja alkoi olla tosiaankin kuuma. Paljon kummin kuin olisi voinut olettaa, niin ei muuta kuin sisäteltta pystyy. Sisäteltta pystyy ja viileeseen paikkaan, varjoiseen paikkaan.
suojaa. Odotetaan illan viileyttä ja jatketaan sitten matkaa. Onpa nätti pikkuputous. Tätäkään en ole nähnyt. Piti vähän harkiten miettiä, että miten tästä. Mistä kohin tulee alas. Tästähän tuo sitten reitti löytyi. Taika kyllä nämä lähtee leikiten, mutta taika ihan harmittaa, kun pitää isiin takana mennä, kun toinen olisi vaan kipaisu alas. Kyllä sääskiä riittää. Joo. Ensimmäinen yö erämaassa. Kello on jotain yli 3. Oli tosi raskas taivaalla. Huominen päivä menee ihan sadetta ja tuulta pitäessä. Sillä on melkoinen myräkkä. Mutta teltta on hyvin pystytetty ja olemme valmiita siihen. Oikeastaan ihan hyväkin, että tämä päivä on oli niin ranka, että enemmän kuin hyvä homma, että pääsee sitten vaan lepäilemään. Eipä ole nyt kiire minnekään tässä elämäntilanteessa. Vettä sataa ropisee. Satoi itse asiassa koko eilisen päivän. Välillä voimakkaammin, välillä vähemmin. Eilen tuuli tosi kovasti. Mutta mikäpä on tämän parempaa stressin hallintaa, kun makoilla teltassa, kun sataa vettä. Niin, siinä on se oma tunnelmansa. Kaukana kavala maailma. Kohta jatketaan. Tätä rinnettä noustessa pitää varoa kivivyöryjä. Vielä on luntakin jäljellä. Joo, tää on ehkä Tämä on turvallisin kohta nousta ylös. Tässä on vaan pientä kiveä. Sivussa olevat kohdat on vähän ihan liian rakkakivikkoisia, isokiveä ja hankalampaa maastoa. Mutta on muuten upeat maisemat jo täältä, vaikka ei olla kuin rinteestä 3/3 nousta.
päin. Se meni tosi hienosti toi nousu. Vai mitä Taika? Menikö hienosti? Eikö mennyt? Molemmat tultiin samalla tyylillä ylös. Nelinkontin. Taika tosin tuli juosten. Minä tulin hyvin hitaasti. Mutta kyllä se nyt palkitsee. Aika ihan mahtava. Sitä ei osaa kuvitellakaan. Sitten kun sitä on täällä. Yksin kaikesta. Tää on ihan huikeeta. Tuossa mikä on toi komea jyrkänne, niin siellä äsken haukkoja lenti. Liekö tunturihaukkoja? Siellä on niillä pesä. Mutta kyllä tässä vielä kiivettävää riittää. Tästä on hyvä jatkaa. Olisiko Taika? Maistuisiko nami? Ei varmasti räkkä. Poroja täällä kiusaa, on hyvä olla niitä. Huippu vaan antaa odottaa itseään. Koko ajan tulee uusia valehuippuja. Kohta pitäisi avautua ja siinähän se on. Aika hienolta näyttää. Saataspa siitä syötävää. Katselin noita korkeuskäyriä, että saattaa paljon joutua kiertämään. Näytti sen verran jyrkältä. Aika merki! Mitähän nyt mennessä on?
Joo, alkumatkan lasku onnistuu hyvin. Saa nähdä sitten myöhemmin. Se on tommonen 500–600 grammaa. Kädet on ihan märät, kun nostin ylös, niin se irtosi uistimesta ja lenti kiven koloon järveen takaisin. Mä ajattelin, että sinne se meni ja yritin käillä ottaa kiinni, mutta luulin, että se luikahti karkuun, mutta kävin myöhemmin kahtomassa, niin siinä se vielä pyöri. Sitten mä sen nappasin. Onpa kiva eka rauta. Siitä saahankin hyvä ateria. Kyllä oli ihan siis törkeän hyvä. Yhden tuommoisen puolikkaan, vilenpuolikkaan söin, niin ei ole mikään ollut niin hyvä kuin toi voissa paistettu rautu. Minä söin bileet, mutta taika söikin koko kalan. Loput kalasta. Tänä päivänä ollaan taikan kanssa raudalla. Yritetään huomenna jatkaa samalla tavalla. Tuossa ei ole viskipullo, siinä on ihan vaan teetä. Vielä muusi kyytipojaksi. Joo, hyvin tuntuu taikalle rautu maistuvan. Se on nyt hetkonen 3. minkä hän syö. Tässä lyhyen ajan sisällä. Rupes rautuja tulemaan sen verran paljon, että joo, on siinä kauniin punaisia fileitä. Noin kuin kraavisuola, niin kyllä kelpaa. Mikä narskutus kuuluu, niin se kuuluu taikasta, joka mättää muuta osaa raudusta. Tämä varmaan monen perhomiehen muunkin sydäntä sykäyttäisi. Tyynijärvi ja järvi täynnä tuikkeja. Kaikki on kalojen kuningattaren raudun tuikkeja. Kylläpä tuikkii hienosti. Palloperhokoho jos laittais, niin saisi paljon pieniä rautuja tai lippa. Mutta mä yritän välttää pienempiä, niin yritän ihan tommosella lusikkauistimella. No niin, siinä on taas kala kiinni. Rautu pieni. Niin kovasti ne laittaa vastaan, vaikka pieniä onkin. Pitää nyt ylös ottaa siitä, niin
Sahan taikalle herkku siitä. Onko tuo tai? Ei kun rauhoitus. Tänne liikunta. Enää taiket tuletään. Taika ei mene taikasiin. Anna vaan kalaa uida. Näitä olisi täällä aika paljon. Pitääpä ottaa semmoisen hellävarasti pois. Taika kun söi 2 rautua peräjälkeen, kyllähän se mielellään 3:nnenkin söi. Pitäisikö vaan tästä paistaa? Mulla unohtuu voi mukaan. Tää tästä paistaa ruoka. Ootapas. Taika, ei oo mene. Ei, Taika. Pois. Ei mene. Taika, tulepa tänne. Taika, heti. Tulepa pois. Ei, tänne. Hyvä, minä kerran ympäri. Menet pois. Ei. Ei kun kiepkahtaa. Menepä Taika, menepä pois. Mene. Jonka. Mä tuon pyörimään ympäri. Mä tällaisen iso kalaa oikein. No, Taika, menepä Aja. Mene. Tuonne. Mene, kaus. Hyvä. Nyt mene, minä otan tuon karaan. Mene, mene, Kyllä se Taika, siitä. Ei usko meille. Taika, mene. Nyt. Aja. Hyvä, oikein. Pysy siellä. No nyt tää otetaan. No niin, onhan tässä ihan useampi se takana. Tänne, tulepä. Irti. Otetaanpa se siitä. Ei mene siihen. Ei. Koska. Ei. Isi ottaa isot. Nopeasti. Ei kirukaa porkama. Pääsee omaan. Näitä täällä on paljon tämmösiä 400 grammaisia. Mikäs tässä rautua paistellessa? Hyvän kaverin kanssa. On perässään mahtava kala. Kerässä upea kala. Wow. Mitkä eväät. Elvytetään sitä vähän. Ottaisin minä sen muuten. Oi vitsi miten kaunis. Sinne se menee hienosti. Upea kala. Wow. Wow. Anteeksi Taika, mutta se oli liian iso sulle syötäväksi. Se on
upea keinintä. Niin meni 1,5 kiloa rautuja. No niin, nyt se tuli se taikan kokoinen kala. Ei kyllä taikan reppu kevene tätä lukkaa. Oon perannut sen ja niin kuin näkyy, niin vatsa on sisällykset poistettu, mutta se vaan toi hermo liikkuu vielä. Pää ensin. Onpa hieno ilta. Kerrassaan upea. Tähän voikin päättää sitten kalastuksen. Vaikka oiskohan se 3-kiloinen iskenyt, jos tänä iltana olisi vielä kalastanut. No, sitä mä en koskaan saa tietää. Joo, rupes vähän huikasemaan yön syömellä, niin pientä huikopalaa. Kyllä kelpaa, on niin herkullista kraavirautu näkkileipää. Taikalta pitää ottaa vielä nuo valjat pois. Joo, ei uskalla mennä vaeltamaan tällaisella kelillä. On ihan liian kuuma. Otin vaan ulkoteltaan kokonaan pois. Makoillaan sisäteltassa ja vois sanoa, että koko päivä. Sitten kun ilta tulee, niin sitten lähdetään jatkamaan matkaa. Mutta täällä on kyllä hyvä ja sopivan viileitä olla, eikä rätkää. Hienot on näkymät. Ja hieno on yö. Siellä on toi seuraava päämäärämme. Tommonen järvi. Sinne on vielä matka. Pitäisikö meidän ottaa vähän jotta pientä? Joo. Monesko joen ylitys meillä liene? Alkaa tottua jo näihin. Emme tämäkin selviä. No niin, aurinko rupeaa nousemaan. Läpi yö ollaan menty ja ollaan nyt täällä hiukka etelämässä ja niin kuin näkyy, maisematkin on muuttuneet, mutta nyt sitä yöpaikkaa etsimään tuolta yhdestä saaresta, jonne pääsee ehkä kahlaamaan.
Tällaisissa maisemissa sitä ollaan nyt taikan kanssa. Ruoan teos. Käytiin jo tuossa aamu-uinnilla. Kyllä täällä nyt kelpaa olla. Ei haittais kyllä yhteys, olisi vähän pilvisempää. Sinne se aurinko taas laskee. Pikkuhiljaa pohjoiseen. On kyllä hieno olla täällä nyt. Käytiin tuossa äsken virveliä vähän rannassa viskomassa, niin muutama tammukka siitä tuli. Norjassahan ei ole tunturikalalla alamittaa lainkaan. Niin hyvä niitä taikalle sitten. Taikalle kelpaa kalaa hyvin, mutta nappulat jää sitten syömättä. No. Vähän rantu tuo taika, mutta kalan kyllä vetää vaikka kokonaisena. On kyllä hieno ilta. Ei voi muuta sanoa. Herättiin tossa vasta 8:30 ja kello on nyt vaille 11. Hyvin mennyt tämä rytmi nyt. Univelkoja oli ja yöllä vaelletaan, yöllä kalastetaan ja päivällä nukutaan. Vaan mikäs siinä? Sillä ne pikkuystävät kaipaa meitä. Joo, kyllä tekee mieli kovasti paljakalleja täältä. Aika oikein. Paljakalleja täältä. Taika. Okei. Koivumetsästä. Sinne päin me suuntaamme. Tuskallisin vaellus ehkäpä. Mikä on ollut tänä päivänä oli nyt kaiken näköistä suota, käkkärä, mäntyä, varvikkoa. Voi sanoa, että ei tältä, ystäviä ei ole tältä matkalta puuttunut, niin kuin näkyy. Karkotetta täytyy käyttää sekä koiran että ihmisen. Taikaressu. Taikalle annetaan namia ihan kohta kyllä. No tosi iloinen, että päästiin tuolta karmeesta metiköstä viimein. Koivikosta tänne Paljakalle. Kyllä se tästä vielä iloksi muuttuu. Järvikään on enää kaukana. Lähennellä puolta yötä. Maisemat on kyllä ihan huikeat. Hirmuisia tuntureita.
keskiyön aikaan. Järvi antoi vain haukia. Sinne jäi ne riekonpoikaset. Törmättiin tuossa riekkopesueeseen, jotka ne vanhemmat riekot esittivät siipirikkoja. Kylläpä oli raskas nousu. Tultiin tuosta näin aamulla, kun ei ole kroppa vielä vertynyt, niin kylläpä oli jo yltäpäältä hiessä, kun tuota tunturin kuvetta nousi. Taikari tuli melkein juosten. Pieni sadekuurokin tuli. Piekana Mekonen, pesää varmaan lähellä. Okei, melkoista rakkaa täällä nyt on. Ja ystäviä riittää. Okei, mennäänkö juomaan? Piekana toivotti meidät tervetulleeksi. Joo vettä. Aika maistu vesi, juo vettä. Hyvä, siinä on viilvytellä tytön. Hyvä. Kiva lupsutella kävellä matalassa rantaveessä, eikö oo? Tuo on Ruotsin puolta. Tuo Isojärvi on Kieppanajärvi. Sillä minun oli tarkoitus viime vuonna meloa Allykanotillakin, mutta se sitten jäi. Tuolla muuten on joku keltainen. Mikä ihme? Sillä muuten saattaa olla joku rakennus tai teltta. Niin muistaakseni just tuon Kieppanajärven rannalla oli rakennuksia, mutta se näyttäisi kyllä ehkä teltalta enää. Ja tuolla on se Darfaljärvi, minne ollaan menossa nyt ensteksi. Kyllä tää oli helpompi reitti, vaikka ei helppo ollutkaan, kuin jos olisi menty länsipuolta tunturia. Mutta on komeet maisemat ja on komeet tunturit. Ei kun alaspäin. Kaiken tämän suopöhökön keskellä tämmönen soraharju. Erinomainen paikka pitää tauko. No niin, siinä se taimen irtos uistimesta kesken lennoja. Menisin kyllä tapaani mukaan perata tuon kalan ja antaa sen lihaosalta, mutta eihän tuo kun kokonaisena syöpin. Syökö se sitten? Tosiaan kävi niin, että kun nostin tuosta ilmaa, niin se lenti sitten irtos uistimesta ja kuinka ollakaan.
Taikahan sen sitten nappaa. Siellä on tutun näköinen tunturi. Talvella se vierellä yövyttiin. Olisipa se nyt yhtä lähellä.